Miten hirveän näköinen toi sun SVD on? Niin no, mulla on toinen SVD jos haluat, mutta... Ei. Mut se on tota... puine. Tosi vaikka toi onkin järkyttävän näköinen, niin on se paljon, paljon enemmän camouflage kuin se norrrr. Mi? Ei mitään. Joo. Vetoja, vetoja, antaa sinne vaan, ei käynyt kuikaan, onks kaikki ok?